Tervehdys. No nyt olisi rautaa pöydän. Olisi tarkoitus kasata kierrätysosista Windows PC-10-koneet, missä Windows 10 pyörii ihan sitten hyvin kohtuullisesti. Vanhaa rautaa, mutta ihan käyttökelpoista. Tai sanotaan, että vanhaa ja vähän uuttakin, mutta tossa on nimittäin SSD-asema ihan Windows 10 käyttöjärjestelmää ajatellen. Se olisi hyvä sijoittaa SSD-asemaan. Joo, tässä on osia. Tähän lähtee ylä. Siellä on emmolevy, micro ATX-kokone mahtuu tähän. Ei tähän täyttää ATX:ää mahtuisi, kun tää on vähän pienempi kotelo. Mulla on tässä 4 kampaa, nää on ihan eri pari. Tai 2 on samaa, sit on 2, no 2 isompaa eri. Et tulee aika vähän semmonen sillisalaatti. Siinä on 2 2 giga kampaa ja sit Kingstoni ja sit on 1 Lenovo 4 giganen ja 1 Samsungi 4 giganen. Eli yhteensä 12. Prossu ei oo mikään häävi. i3, mutta tietysti riittää peruskäyttöä, ettei sillä mitään niinku raskasta hyötykäyttöä tietenkään tehdä, eikä tää on muistimäärälläkään. Ja jonkinnäköinen näytöohjaankin sitten löytyy. Olikohan tää on 2-gigainen vissiin muistiltaan ja Asuksen joku, en nyt tarkalleen. Olisiko se ollut 750 Ti muuten itse asiassa. 500 poweri, 500. Sitten on, no nää voidaan nyt tässä katsoa. Joku vanha kovalevy, 200, onkohan se vai 500, mikä tää on. Täytyy katsoa tarkemmin. Noitahan saa kans nykyään kyllä etullisesti käytettynäkin. Uutena, tai siis uutenakin. Tommonen just joku pikku pieni SSD-asema käyttikseli ja sit mielellään joku HD-säiliö sinne. Mut, katsotaan vähän lähikuvin ja tunnelmiin, mitä tuossa pöydästä löytyy. Sittenkin 500 wattinen poweri. Sieltä löytyy sit 100 virtajohtoja, mikä tärkeintä sit kuitenkin PC ei tuo näytöohjaimella virtaa myös. Et tässä on hetkinen, siinä on 8 paikkainen maksimissaan. Et tossa on tuo näyttis. Siihen riitti 6 reikäinen, kun nykyään niissä on, onks niissä 2x8 jopa, et ei tästä jos moleksi sit kehittää semmonen lisä, tai siihen adapterin väliin, niin sais PCI syöttöä siitä, ja siinä on sit kova levy, HDD, kelkka ja piitahnaa. Joku SSD 100, onko tuo 120, siihen mahtuu Windows, ei siellä paljon mitään muuta, sitten on siili. Sitten on muistikammat ja prossu, siinä on 2 gigaset ja siellä on 4 gigaset ja siellä on i3 prossu, siinä on kahvi, siinä on tai kaput, siinä on näytöohjain, Asukse, oliko tämä 750? Onko se GTX 750 Ti? No joku tämmönen. Ja 2 gigaa muistia siinä. Kotelo, tarvittavat virta, pikku härpäkejohdot tietenkin löytyy. Virtanappula, ledi, reset ja reset ledi. Sitten on USB-etupaneeli menevä ja USB ja sitten on, niin tietysti siis, hetkinen kun tuo USB. Niin tietysti mallia 2 versi USB versio 2, kun tuohan sit on, ei sen ainakaan kolmas se on se sininen, eikö ollut, ja sit tuo audio, sit on itse emolevy, mini ATX, sitä voitais kohta katsoa tarkemmin, 4 muistipaikkaa mikä riittää, ja sit 1 PCI 16
kertaan tuota näytöohjaimelle ja sit tossa on noit pikkusi, jos vaikka on joku verkkokortti tai jotain, ja sit on tossa tuo vähän hitaampi PC-audiot. Mitä siellä nyt on? Sit USB, sit E100 liitinki löytyy. No ei tässä ollutkaan. Mä muistan, että tässä olisi ollut tuota Fire liitäntä. Eikö tässä ollut? Mä en näe, kun ei täällä ole valoa tarpeeksi. Nimittäin se, mulla on vanha tommonen, vanha kamera. Tuo on se DisplayPort, eikö se ookin, joo. Millä, mä en tiedä, ikinä tommosta niinku käyttänyt. Eihän sen kulje audioita tossa, eikö se ookin. Eikö se ookin näin? Mitä järkeä? Mitä käyttöä? Ei ikinä ole itsellä mitään käyttöä ollut. Eikä toista kertaa tuu. No mut mennään tuohon pöytään, että katsotaan siinä sitten tarkemmin tätä hommeli, tätä emolevyä yhtäkkiä nopeasti. Siinä on audiopaikka, katsotaan näitä liitäntöä, näkyykö se sinne jotenkin, joo. Tuossa on audio, tuo menee eteen. Tässä on muuten serial tota liitäntä. Harvemmin sitä käykään. Täällä on tota BIOSin nollaus. Tuossa tuo tolla sitten se saadaan nollattua, jos joutuu tarvetta nollata. USB 1 on tyhjä, ei oo mitään. Sitten on USB-paikko olis. No näissä on nyt kaksain. Eteen nuolus mun eteen. Ettei saisi nuokin, mutta ei tossa kotelossa ole edes paikkoja sillä lailla, että tai vois ne vetää taaksekin tosta niinku jos. Kyllä tähän saisi uspeita. Täällä takana oli, kuinka paljon tää nyt olikaan 6, no kyllähän tuo nyt on ihan riittävä. Tuo DisplayPortti oli joo, mä muistin, että tässä olisi ollut se Virefilm, mutta eihän tässä ollutkaan. Eihän sitä ei nykyään niinku missään tehdä, sitä kyllä oikein missään laitteisena käytetäkään. Mulla on tuo yksi videokamera, vanha tota Sony. Sonin hyvä videokamera, mutta tota siinä ei saa tota muuta kuin Virefire kautta sitten tietokoneelle tota matskuun siirrettyä. Nauha. Mitä nauhoja ne nyt olikaan, niitä pikkusia vei. Mut joo, katsotaan nyt tätä emolevyä tässä. Siellä on tota 500 paikkaa. Tuossa on nuo pikkuhär front panel. Tässä on nämä virta. Siellä on muuten väreillä merkattu kyllä. Vihreä, keltainen, vihreä, kyllä. Sitten on päävirta emolle. Muistipaikat siinä. Funny front. Tuuletin eteen. CPU fan. Sieltä tota, tuuletti me prossulle. Tuota, tuuletus. Niin tossa oli nuo 4 kappalet muisteja. Muistipaikkoja DDR3 ja väylät musta ja sininen. Mutta et nää huomioi, että nämä on pareittain menee, että tota, jos sillain on ja eri tota tasoisia muisteja, niin kannattaa huomioida, että mihin järjestykseen laittaa, jos on semmoinen sekapari niin kuin mullakin tässä, että on 4. Se ei välttämättä toimi, jos lykkää niin kuin neloset väärää saneliin, niin sit se ei tota, se antaa muistihäriä sieltä. Tai käynnistyy siis puuttaa ollenkaan. Siellä on sit tota se CPU. Mikä siellä on, joku roska? Nuo kannattaa katsoa, mistä siinä on joku pölypaska lentänyt. Sinne prossu laitetaan. Ja täälläkin huomio, emolevyllä ei mitään merkintää, mutta tässä on sitten tässä kuoressa tuo nuoli, mihin se sit tota, mihin suuntaan se nuoli sit siinä prossus tulee tän nurkkaan, joo. Sitten tota CPUlle virtasyöttö. Prosessorille tota virtasyöttö. Ja sit on nää takaseinän on, mitä nyt just katsottiin. Mitä muuta? Tossa on muuten piippi. Eiks tuota se piipperi? Joo, speaker. Tää on silti hyvä olemassa tää pieni kaiutin, tää speakeri tää näin. Just se BIOS. Siin kohtaa justi se antaa ne piipit aina, kun se käynnistyy. Et tota, hommat on kondiksessa. Ja jos sattuu käymään sillä lailla, että
siis tässä tämän. Että ei tuu kuva ollenkaan. Niin sit voi niistä piippauksista päätellä, että missä se mahdollisesti voi vika olla. Ja missäs täällä oli? Täällä oli ledejä. Tässä. Eiks ne oo tässä? Mä en näe, ne on niin pienellä tosta tekstiä. Mut siin tulee sit, jos on muistihärä vaikka, eikä kone käynnisty ollenkaan, ei se niinku puuttaa, eikä me piossiikaan, niin jos on muistihärä, se on jompikumpi näistä, niin antaa sit punaisen, siellä palaa punainen valo. Sit toinen on emolevyn oma, se voi olla sit CPU-häikkä. Mut tää, jos sulla on kone sillä lailla, että sä käynnistät, se ei mene piossiin. Ja täällä palaa punainen valo, niin silloin se yleensä ilmoittaa sitä, että muistissa on jotain vikaa. Sitten vaan, jos on monta muistia, niin yksitellen napsii muisteja pois. Niin paljonko sitten se lähtee toimimaan, että ei siellä varmaan ole niin kaikki muistit pimeän ole, jos sillä tavalla kävis, niin näissä on tosiaan yleensä aina. Kun palaa vihreätä, kaikki on niinku jees, eks niin? Mut kun palaa punaista tai keltaista, niin keltainen on joku huomio. Se voi kyllä käynnistää, se tietysti antaa sit ensin vaikka punaista ja keltaista. Miten se nyt menee? Se on vähän erilainen varmaan eri tapauksissa. Jos kone on sillain, että sä oot siihen jotain tehnyt, vaikka just muistikan voi vaihdellut, ja sit se ei pääs mihinkin, se ei mene biossiere, eikä tuu kuvaa eikä mitään. Niin kato, vilas sinun koneen sisällä. Älä mene näpelöimään sen. Katot vaan, jos siellä palaa punainen valo tai keltainen, niin silloin muistikammas on. Se ei silloin mene edes, jos on muistihärö paha, niin se ei mene biossiiressä. Se ei puuttaa ollenkaan. Jos olisi näytöohjelmassa jotain, niin sitten kyllä se puuttaisi, mutta ei kuvaa tietysti välttämättä tulisi lainkaan. Ja sitten tietysti, jos prossu olisi viottunut jotain, niin varmasti se antaisi, no piipperillä se antaisi, mutta mä en nyt tiedä sitten, mitä se antaisi noista ledeistä, antaisiko se sieltä noista ledeistä sitten. Mutta se on just se, että jos kone ei käynnisty ollenkaan, että ei niinku puuttaa eikä pääs biossiin, niin voisi ehkä muistikampaa. Kampoi ruve kattoo ensimmäisen. Tietysti kyllä sinun joku valo sitten täytyy tulla, että silloin kun siellä pitäisi sitten palaa punainen. Mutta jos ei pala mitään valoa edes, en mä tiedä onko kaikissa emolevyissä mitään tommosia noita. Kyllä siellä nyt pitäisi olla kuitenkin joku ledi, mikä näyttää sitä, että virta tulee emolle. Mutta jos ei siellä pala mikään valo, niin silloin on tietysti virtasyötös jotain häikkää. Sitten voi alkaa ihmettelemään poveria yleensä sitten siinä vaiheessa. No kyllähän tietysti, jos täytyyhän poveri tuuletin pyörähtää sit, tai pyörii, jos poverista tulee virta ihan normisti ja poveri tuuletin pyörii ja silti emolevy on pimeänä, niin sit on jotain emolevys kyllä sit pahasti sit pielessä. Tai voi olla jotenkin, jos liitin ei olisi kiinni kunnolla tai jotain, että mutta siellä on sit joku oikosulku tai joku tapahtunut sitten. Tämmöistä perusnyrkkisääntöä. Mut joo. Pitäisikö alkaa kasaamaan sit tätä? Tässä vaiheessa tietysti voi hyvin heittää kaikki nuo prossut, ettei niitä lyö koteloa, vaan tässä kasaatua prossun ja muistit voi laittaa tässä vaiheessa. Sit se laskee tonne koteloa vasta sitten. Prossu ja muistit kiinni. Kansi auki. Katsotaan. Ei kun onhan täällä. Täällä on nyt ainakin merkattu tuo ihan valkoisella. Mutta joskus ei oikein oo, niin kyllä se sitten jostain se merkki löytyy. Ja tässä on se tässä kuoressa. Tai se voi olla ihan pieni piste, valkoinen piste tuolla emolevylläkin. Sitten vastaavuus tietysti sitten prossusta löytyy aina se kulma. Merkattuna tuommoisella nuolella. Niin nuolet yhtyvät, niin se on silloin kynnetty. Tässä hommassa olisi hyvä. Näin. Sitten tuo kiinni. Niin no joo, jos nyt olisi tarve oikein jollakin torni jutuille, niin sittenhän laitettaisiin tänne. Tänne ne vastakappaleet, jos on semmonen
sen tyyppinen, niin ne laitettaisiin tuolla sitten tietysti. Ne laitettaisiin tuolla sitten tietysti kiinni. Piitahna. Onkohan täällä vielä jäljellä tätä jokaisen sen verran, kun tähän ei paljon tosiaan laitet sitten. Tuliko jo liikaa? On tän vissiin jäikin, että tota... Mitäs tuonne vaihtaa piitahanat vuoden välein vai? No riippuu, jos nyt on kauhea kello, himokellottaja ja prossu pyörii niinku kuumanas koko ajan täysillä. No ei vaan, ei se sais pyörii tietyt asteet ylittämä. Ei sopis ylittää. Kyllähän se sit jo kaatuu ennen, kyllä siinä se suojaa, ettei se... Ei prossu pääsi niinku tuhoutumaan, et... Mut siis se voi kuluttaa tota tahanaa tuolta kyllä, jos kauheasti kellottelee. Joo, katsotaan tuo fanijohto tossa nyt, et se ylettyy miten päin. No laitetaan se näin päin. Näin päin sit tota ja... Sit kohdistetaan tää kerral suunnilleen ja sit sillä lailla jees, ettei sitä tarvi nostella siitä sit enempää. Kohdillaan aikas lailla. Noin, sit painaa alaspäin. Noin, pohja. Tässä on hyvä. Tällä laittaa taas. Näkee hyvin, ettei ton tunge sitä ton koteloon, niin tässä näet sen, että nuo pohjaa nuo. Varsinkin nämä muovirimpulat on tämmösiä. Kaikki täytyy olla pohjas nää tota vasten tota emolevyä sit nää. Sen saa ilmassa olla. Sit käännetään tää. Kiristin sillä lailla, että tuota, nuolet menee tuonne kauemmas tuota reunaa. Noin se sitten ja fani laitetaan tässä vaiheessa. Tää on tärkeä tässä just tuota, että tää pyörii. Koska tässä ei oo tuota pintaa, että mikä jäähdyttäis sitten tuota prossua. Laitetaan muistikammat kans, ei tarvi ton sit jumppailtua. Jos nää ei ole kunnolla painettu, niin se ei käynnisty se kone. Jos sieltä on joku muisti irti. Tai sillä että se on kunnolla pohjas, niin se kone ei käynnisty siihen kohtaan. Noin, ne on kiinni. Ensimmäinen homma on, jos ei stand ei ole paikalla, niin ne kattoo standipaikat. Tota, kattoo emolevystä nuo kiinnityspaikat. Ne täytyy olla justiinsa oikealla kohdalla. Nuo reijät. Reijät emolevyllä, niin tota, standit siihen kohtaan. Ne on joko valmiina, mikä siellä? Ne on joko valmiina tälle kotelossa nuo standit. Siellä on joku ruuri alla. Tai sitten ne joutuu itse laittaa. Täällä on nyt tota, ihan oikealla kohdillassa. Ai niin, takapelti muuten voisi tässä vaiheessa kans laittaa ennen kuin tätä alkaa. Takapelti irrottelee vanhasta kotelosta, niin... Irrottaminen on helpompaa sillä tavalla, että se täältä ulkopuolelta työntää se sisäänpäin. Sitten kiinni, sitten kun se kiinnitetään, niin sitten taas sisäkautta ulospäin, niin se napsahtaa sinne hyvin. No, asetellaan se muodos. Niin sit... Eli ensin näin kallistaa, että sä saat mua johdottamisen vähän edessä. Että sä saat noin takapelti, kun sä totot. Onko se ihan pohjassa? Hei, se ei ole tuolta ihan... Noin. Tosta vielä. Noin, nyt se meni. Se ei ollut aivan pohjilla. Pohjan myöten tuo pelti. No niin, sehän meni heittämään. No niin, nyt ruuvit vaan kiinni ja tota. Turha yrittää pitää. Tämmönen hölmö tappi tää. Laitetaan sen nyt ensimmäisenä, kun nää muuttopässiliha. Missäs mun on sähköruuvimeisseli? Sähköruuvimeisseli on yleensä hyvä magneetti. Työkaluihin kannattaa satsata. Paskat työkalut. Paha mieli. Hyvät työkalut, parempi mieli. Näin se vähän tahtoo mennä. Katsotaan, että johdot on jäänyt. Piperöjohdot on vaan niin kuin emolevy alle.
mä tossa nyt hulmuaan, ne kannattaa kattoo. Sit rupee vetuttaa aika lujaa, jos ne jää ton. Ne on muutenkin semmoset, että ne on paskas paikka ensinnäkin. Tuolla ihan tietenkin seinämä vieressä, totta kai. Emmolevyn suunnittelu. No niin. Sitten on nuo piperojohdot. Mä oon Teemu tuolta tarkistellut suunnilleen, tiedä mihin ne sit tulee. Reset LED ja reset switchi tuli ton. Katsotaas. Tuo on varmaan tarvittu. Täällä on vähän niinku merkattukin tos Emmolevyllä noita. Ei siellä lue, mutta noita värejä siis on. Eteen tuli reset switchi ja HD LED. Tässä tuli sillä lailla, että tuo teksti tuli tonne noin paneeliin päin, eikä tänne emolevylle päin. Niissäkin on huomioitavia asioita. Power LED tuli ton sen taakse muistaakseni. Reset switch, eli tai siis tuo nappula. Reset nappula tuli sen viereen. Sama homma tollain päin. Punamusta on yleensä power-nappula. Sen ledi on sitten on vihreä valkoinen. Power ledi samanlaisiin, että tulee sillain, että se tulee niinku rintamasuunta tuon etupaneeliin päin. Et tekstipuoli poispäin emolevystä. Ainakin tässä tapauksessa on näin. Et, mä en tiedä, onko nämä aika lailla standardeja sitten kuitenkin. Miksei nämäkin voi olla yhdessä sillä lailla, kun nuo kaikki muukki. Muutenkin on niinku sit VMS:t laittaa näitä. Noin. Mitä vaan vaikeemmiksi niin, että sehän näissä on. Mitä vaan vaikeemmin saadaan tehtyä. Kyllä ne siellä pitäisi olla. Nämä on veemäisimmät muuten, ne on piece of cake. Sitten katsotaan kumpi on kumpikin. Tää on audio täällä. Se tulee rintamasuunta, sit tulee emolevylle päin. Tai siis teksti tulee emolevylle päin. Ja mistä me löydetään HP-audio tuolta, se tulee tuohon. Kaksi USP-paikkaa, niin ne nyt voi lykätä täällä sit periaatteessa. Kyllä me laitetaan USP 4 kuitenkin, se on lähimpän. Ja siinä kanssa teksti emolevylle päin. No se olisi kyllä loogista, että kyllä se näin on, että ledit on peräkkäin, sit nappulat on peräkkäin tossa. Joo, kyllä se näin. Näin se aika loogista olisi. Seuraavaksi otetaan taksi. Ei. Laitetaan virtsa lähde. Shiftekin. 500 voltti. Noin. Sitten tarvitaan asettelemaan johtoja. Otetaan ensimmäisen poweritosta. 24 pinnin ehkä tää. Tosta saadaan. Tässä on 3 nyt ainakin. No. Katsotaan niitä. Sitten laitetaan emolevylle. Eikö siis prossulle. Prossulle myös virta. Rossulla virta. Tuo menee näytöohjaimeen. Sovitellaan. Mallataan. Meni heittämällä, ei mitään. No problemo. Kahdella ruuvilla tulee. Tää aika köykäinen. Näyttiset. Kaksi tuuletinta. Ja täytyy katsoa, että nää ei ainoa ihan kohdillaan nää liitännät. Täällä on HDMI:t ja DVI:t, 2 kappaletta, 1 HDMI ja sitten on VGA. Mä tulen vissiin käyttää tässä tapauksessa VGA, että mulla on tossa vanha monitori tossa. Noin. Sitten virta tuolle näytöohjaimella tulee tuolta. Siihen riittää 6. 2 jää käyttämättä. Näin. Nyt on virta
näyttöohjaimella. Ei täältä nyt enää hirveästi puutu. Kova levy ja SSD-asema. Sitten saadaan heittää tulille ja kokea. Mä en tiedä, mitähän mun olisi. Nuo asemat ei ole tyhjiä. Mun täytyy ajaa tähän Windows 10. Sitten on tämmönen kelkka tuohon, mikä sitten tulee tähän sopii. Tähän sopii, niin se tulee kovalevy tonne ja tänne voitaisiin laittaa sitten toi SSD. Nää täytyy tietenkin ruuvat sitten tuohon kiinni. No mutta tää on tämmönen harjoittelutestikäyttö. Mä en nyt tiedä mitä varten tää oikein. Tänne näin laboratorio tulee sitten. Jees. Sitten laitetaan kelkkaakin vähän kiinni yhden, mutta ainakin mutta se näyttää tulevan. Se on kiinni ja pysyy. SSD voisi laittaa tonne. Tonne. Se siihen tuo pitempi. Ehkä tai no joo, vähän. Sitten virta. Sata virta. Noin. Sata kaapeli emolle. Noin. Tosta saamme SSD-asemalle virtsaa. Sieltä löytyy. Otetaan siihen sitten virta. Mallataan se ton sitten johdolla yhdellä ruuvilla kiinni. Sitten sata kaapeli tosta. Vähän pitkä. Turhankin pitkä piuha. Noin. Tässä kummat tuot kulkemaan. Sitten etsitään. Saatais yhdellä tuot, me saadaan ainakin yhdellä ruuvilla, kunhan löytyy ruuvi. Tämänpää nyt ei periaatteessa mikään käy, mutta se on yhdellä kiinni. Niin tossa. Nippu sit ei totta kai niitä on kans hyvä olla olemassa. Mä en sen niputa nuo tosta kiinni kahdessa paikkaa. Näin. Okei, se on ihan siinä. Alkas olla johdotukset kondikses ja asemat paikallas, kaikki all right. Mites tuo? Vähän töröllas tuo, mut kyllä se sieltä menee. Tunnistaakohan tuota näytöä, pitäisikö mulla? Jaha. Mitä se herjaa? Nyt täytyis, missä meillä on näppis? Mitäs päästä tuolla? Mä en tiedä mikä käytännössä täällä on. Aha. Joo, täällä on hyperveä. Voi vittu. Meidän täytyisi saada puuttaa. Mä resetoin tänne. Kato, resetti toimiiko? Resetti toimii. Virtanappula toimii. Mennään sitten BIOSiin ja katsotaan, että kaikki näkyy. Se on aina ensimmäinen. Päästiin BIOSiin. Joo, muistit ok, prossu ok. 12 gigaa muistii, 24, 22. Netbook disable. USB boot enable, joo. Boot USB devices first. UEFI. Tää on tärkeä kans UEFI sitten, kun aletaan boottaamaan tipulta, niin se nyt aina näis kannattaa laittaa tietenkin päälle. UEFI tunnistuu sit kaikki. Teinkö mä jotain muutoksia? En. Mut tää toimii nyt sitten ja No, mennään noin. Mä kumminkin ajan tähän. Katsotaas nyt, kun se käynnistyy. Tuossa oli nyt ihan uusi ympäristö taas täällä näillä kovalevyillä. Se oli vähän ihmeissä, kun se on joutunut uuteen MO-levyyn ja uusi ympäristö. Niin puutti toimii, hypervee. Mennään nyt tsekkaamaan. Mehän taidettiin käydä. Katsotaan, että se käynnistyy se hypervee siellä. Ja... Tai siis Linuxin hypervisior, mikä se on. Hypervisiiri käynnistyy. Tässä on nyt sitten edessä tää skulaa. Skulaa nyt sitten ihan okosti. Levyjen tyhjennys, kovalevyjen tyhjennys. Se nyt kovalevyjen tyhjennykset tietysti voi tehdä siinä yhteydessä, kun
asentaa tuota Windows 10, niin molemmat tietysti levyt kiinni saa olla. Asennetaan se sitten sinne SSD-asemalla tietenkin. Tää käynnistyi Hypervisor Core täällä. Ei siinä mitään, se toimi. Mennään shutdown server. Ja siellä on ne USB-tikku kiinni, mennään ajetaan siihen Windows 10. Tää jälkeen vasta, joo. Me päästään boot-menua 10, joo. USB Disk Pro. Sitten SSD-asema on tossa. Citrix Hypervisor tuon kautta. Katsotaas. Juu. Odotellaan, tää aina kestää hetken. No nyt se alkaa. Joo, ei kannata huolestua, jos ei se heti ala. Näissä nyt aina kestää vähän ennen kuin se lähtee. Lähtee sitten oikeasti toimii. Näyttää niin kuin se ei mitään tapahtuisi, mutta kyllä se koko ajan prosessi on käynnissä. Kannattaa seurata USBin tikun, että vilkkuuko se valo. Jos se on ihan pimeä, niin silloin se on, ei toimi, silloin se homma. Mutta kannattaa odottaa, ei hätäile. Suomi. Mennään näillä. Onko tässä edes vaihtoehto? Vaihtoehto ei. Nyt ne tulee sieltä mukana se paketti, kielipaketti. Tai sen voi erikseen varata. Mennään eteenpäin. Asennetaan nyt kyllä. Mä voin täällä vetää vähän semmosen nopein. Nää on jo nähty. Nää on niin nähty nämä asennukset, että tein näin. Ja tässä taas ei ole omaita. Me lähes kaikissa tapauksissa. Jos tää nyt olisi ihan tietysti ensimmäinen kerta asentaa sulla Windows sit täysin, ettei ei ole aktivoitu vielä, niin sit on aktiivikoodi tietysti, että, mutta yleensä mennään sitten tämä minulla ei ole tuoteavainta, niin siitä sitten, niin kuin tässäkin tapauksessa. Niin. Sitten me aletaan suoraan maan röyhkeästi tuo Pro, vaikkei meillä siinä olisi oikeuttakaan, me saadaan sitä käyttää ilmatteeksi väriin. Tai siis siinä on tietty, jotain rajoitteet siinä oli, että ei pysty jotain näyttö, en muista aika, jotain vientsiä oli, että mitkä rajoittuu. Ne saa, tässä on 180 päivää se saa käyttää ilmatteeksi, sitten täytyy aktivoida se sitten, ostaa aktivointilisenssi. Otetaan 10 Pro, ei N, vaan tämä ylimmäinen 10 Pro siitä seuraava. Ja tietysti mukautettu, eikö niin? No niin, kuten näkyy, nyt on kauheasti töönää tuolla näissä kaikissa. Me jyrätään kaikki. Me voitais nyt mennä tonne komentokehotteeseen ja vetää cleanille sieltä kaikki putsi blank. Tässä on kaksi vaihtoehtoa tässä vaiheessa. Jos sulla on semmonen kova levy, missä on jo jotain tauhkaa, niin joko tästä poistamalla klikkaamalla nää yksitelle, valita täältä ja poista. Tai sit sä menet komentokehotteeseen ja diskparttiin ja käytät ja sitten clean käsky. Me tehdään se, eli sä pääset komentokehotteeseen shift-pohjaan ja F10 yhtä aikaa näin. Sitten sä kirjoitat diskparteksi, niin hetki kestää, no niin, diskparte. Sitten sä haluat tietää, mitä tuo tietokone on syönyt, mitä asemia siellä on. Anna käsky list disk. Sä näet, että siellä on kolme asemaa kiinni. Tietysti 14 gigaa on USB-tikku, ja siihen me ei kajo tietenkään, emme sitä tyhjennet. Me tyhjennetään nolla-asema ja ykkösasema. Ja tuohon näköjään osioitu GPT toi asema 1. Mutta mennään järjestyksessä. Valitaan diski 0, eli select. Select disk 0. Ja nyt se on valittuna disk 0 ja annetaan käsky clean. Se poistaa sieltä kaikki. Tämän jälkeen ei ole enää paluuta, kun tämä käsky on annettu. Oliko mun väärä tuo? Me ollaan nyt, otetaan nyt. Meidän pitäisi kyllä tuon nolla nyt. Sokki. Sitten. Se ei anna. No niin, nyt se on tyhjennetty. Mulla oli joku kiljutus vielä äskeisessä, mitä sinä olen kirjoittanut. Se on. No niin, ihmekö siihen. Pieni kirjoitus vielä. No otetaan uudestaan sitten Otetaan select. Disk. Ykkönen. Ja tehdään sillä samat tempot, eli clean. Noin, ne on kaksi tyhjennetty. Nyt me voidaan poistua tästä. Mennään takas siihen. Eli exit-komennolla tai sitten ihan sulkemalta tuolta henkseleistä. Aina yksi kerrallaan mennään exit. Noin, nyt me päästiin. Tää näkyy, nää nyt voi pistää täältä nyt sit poista. Siellä tulee varmaan virhe sit tän jälkeen, mutta joo, tää, kun nämä on jo poistettu, näin nyt meni. Ne näkyy vaan tuolla, ne oli jäänyt sen haamuilemaan sinne. Me valitaan tietysti ensisijainen, eli ykkönen, siis kun tää on SSD-asema, niin me otetaan se mihin Windows asennetaan, ja sitten seuraava. Ne on nyt tyhjiä molemmat asemat, ja nyt laitetaan SSD-asemalla tuo. Sittenhän se alkaa jyrnyttää käyttistin sisään sitten.
No niin, sitten tietysti päivitykset ja tämmöiset. Nyt ei nettiä kiinni, ettei pääse. Mutta kaikki aivipäivitykset sitten aletaan niitä seuraava vaihe lukkaan. Mutta tämä oli tässä nyt hommas kuvaa. Me saatiin tässä me voitaisiin lokattua järjestelmätietoja. Me 12 gigaa muistii, niin 3 prossu. Me pärjätään tältä testialustan tässä nyt. Kevyttä testiä. Tämmönen prokkis oli tässä kohtaa. Ei siinä mitään. Aivette asennus. Mut saatiin tämmönen kierrätyskone tää nyt. Sitten saatiin nyt tää kierrätyskone tähän nyt nöpärästi kasattua. Ei tässä mitään. Hyvin toimii ja tällä pystyy suffailemaan sun muuta. Kevyeä käyttöä. Ei mitään raskasta. Turhan raskasta, mutta tää on. Sanotaan testialustan tässä noin mulla. Ja ei siinä mitään. Jatketaan taas huomenna jotain ihan muuta. Se on moro.